Kansainvälinen olympiakomitea KOK julkaisi maanantaina päätöksen, jonka mukaan 5 venäläistä urheilijaa saa rangaistuksen Sotsiin vuoden 2014 talviolympialaisten dopingskandaaliin liittyen. Skeletonkelkkailija Sergei Kudinovin https://www.hs.fi hakuhaulla koeri Sergei Kudinovin pilkku Sotsissa kultaa voittaneet kelkkailijat Aleksei Negodailonin ohtotpsu.hs.fi hakuhaulla koeri Aleksei Negodailonin ja Dimitri Trunenkovin https://www.hs.fi hakuhaulla koeri Dimitri Trunenkovin pilkku ampumahiihdossa hopealle Sotsissa sijoittunut Jana Romanovan https://www.hs.fi Fihaku koeru Jana Romanovan sekä ampumahiihtäjä Olga Viluhinan https://www.hs.fi hakuhaulla koeru Olga Viluhinan todettiin rikkoneen antidoping-sääntöjä Sokhin olympialaisissa. Heidän suorituksensa siellä hylätään ja he eivät saa osallistua jatkossa olympialaisiin. Viime viikolla kansainvälinen olympiakomitea julkaisi 4 muun venäläisurheilijan tuomiot .https://www.hs.fi urheiluart 20000054634744.html Kokön kurinpitoryhmä, niin sanottu Oswaldin komitea, kuulee yhteensä 28 venäläisurheilijaa skandaaliin liittyen. Komitea on ilmoittanut, että se saa pian kaikkien niiden epäilysten alla olevien venäläisurheilijoiden, joilla olisi mahdollisuus päästä pian alkaviin talviolympialaisiin, kuulustelut päätökseen. Niiden avulla dopingista kärähtävät urheilijat saadaan pois olympiakarsinnoista.